Hei kaikille! Ruudun toisessa päässä on Anton ja tämä on Xiaomi Mi Maxin käyttökokemukset. Aloitetaanpas. Pari sanaa voi sanoa designista. Se on tässä laitteessa mahtava. Takakanssi on alumiinia ja ylä- ja alaosa on sitten muovista. Se on tehty sen takia, että signaali kulkisi paremmin, koska muovissa se kulkee paremmin kuin metallissa. Kulmistakaan ei ole mitään valittamista. Oikealla puolella meillä on laiten päälle laittamisnappi, mutta tosiaan sen korvikena mä käytän sormenjälkitunnistusta, joka on tosi nopea. Ja äänenvoimakusnäppäimet. Voitaisiin heti siirtyä näyttöön. Se on tässä laitteessa mahtava. Kirkkautta riittää, paitsi että ulkona mä oon käyttänyt aina vähintään tällaista kirkkausasetusta. Se on riittänyt mulle aina. Paitsi että verrattuna johonkin S7 Edge, jossa mä käytän puolet vähemmänkin kirkkaat, niin ero on huomattava, mutta onhan näissäkin hintaeroakin. Ainut moitittava laitteessa on tää katselukulma oikealta, vasemmalta katsottuna, mutta emmehän me katolla laiteta ikinä tältä osalta, vaan me katsotaan se aina näin. Ja suoraan katsottuna laitenäyttö on hirmu mahtava. Siis enemmän kuin mahtava. Varsinkin omaksi hintaluokaksi. Laiten suorituskyky on myös hyvä. Mulla on vertailukohdena Exynos 8890, mitä käytetään S7 Edgessä. Ja voisimmeko vertailla? Hetkonen. Hetki pieni. Laitetaan. Aha, ne olikin jo päällä. Hupsista. Noniin. ...605/52 Snapdragon ja 3 GB RAMia 64 ei kyllä jää paljonkaan jälkeen S7 Edgessä. Ja itse asiassa se oli meillä jopa nopeampi. Tosi ihmeellistä. Mä kyllä ajattelin, että S7 Edge veisi voiton, mut juu. Niin kuin huomaatte, 652 ei todellakaan ole paha. Ei todellakaan. 3 GB RAM-muisti on riittänyt ihan mihin vaan. Moni ajo on ollut hyvä ja 64 GB oma muisti on riittänyt. Mä en 2 viikon testiaikana edes käyttänyt muistikorttia tässä. Että hyvä. Siirrytäänpä heti tähän ohjelmistopuoleen. Tässä on mulla asentettuna Android 7 Weekly Globalle. Voin sanoa suoraan, jos te omistatte Xiaomi Mi Maxi tai sit mietitte, että kun mä ostan, niin päivitänkö Android 7 vai jätänkö Kiinassa stable Android 6, niin jättäkää vaan se Android 6. Android 7 on nimittäin kauheasti buggeja. Ensinnäkin tää on tehnyt niin, että muhun ei saada yhteyttä. Että vaikka näyttäisikin, että on hyvä 3G, niin muhun ei saada yhteyttä. Mä en saa soitettua ja muhun päin ei lähde tekstarit. Eikä minultakaan lähde tekstareita. Jos vähänkin juna menee tunnelin. Muissa laiteissa ei todellakaan ollut tällaista ongelmaa. Että tämän käyttäminen on muistuttanut enimmäkseenkin tabletin käyttämässä Wi-Fi-tiloissa tai hyvässä 4G:ssä kuin toisinpäin. Ja nopeutetkin on erittäin ihmeellisiä. 3G on näyttänyt vain 512 kilobaittia. Taas toi 4G näytti 1,5 megatavua sekunnissa, siis miettikää. Vuosi 2017 4G-nopeutet on vähintään 50 megabittiä sekunnissa ja mä käytin niinku tässä periaatteessa 3G:n omaa nopeutta ja jos mentikin 3G, niin se olisi ihan sama kuin siirtyisi Edgen. En mä oo valittanut ikinä sen nopeutta.
Mutta miksi mä en heti siirtyisi johonkin näppäimistöllisen 2006 vuonna valmistettu Nokia älypuhelimme? Jopa siellä netti on toiminut nopeammin. Siis se mua tässä puhelimessa ihmetyttää, mutta tosiaan se voi olla Android 7 ongelma, mutta ei se yksi päivitys ole korjannut sitä. Et mä suosittelen jäämään teitä Android 6. Itse en ole jaksanut vaan säätää Android 6 takaisin laittamista. Joo, ja siitä akun kestosta. Sellainen juttu. S7 Edge on kestänyt mulla aina 7 tuntia sotti, vaikka mä olisin 2 tuntia pelannut Angry Birdsia joka päivä. Tätä puhelinta mä oon käyttänyt ihan perussoittamisen, YouTuben katselun ja muuhun sellaisen, mitä työmatkalla voi tehdä, kun tulee töistä ja menee töihin. Pelaamiseen ei ole paljon riittänyt aika ja silti. Aika oli myös 6 tuntia sottia. Mä olin ihan ihmeissä. Jotenkin mä ajattelin, kun mä otin Xiaomi Mi Maxin testattavaksi, niin mä saisin sillä jotain 10 tuntia sottia 2 päivää, kun kaikki foorumissakin on kehunut nimittäin juuri akkua. Mut eipä niin käynytkään. Akku oli vähän kuin pieni pettymys, mutta toisaalta se on työihmiselle ihan hyvä, kun ei ehdi olla koko ajan ruudussa kiinni. Mutta voin sanoa, että S7 Edge vie tässä pisteet. Sitten sormenjälkitunnistus on mahtava. Kattokaa, kuin hyvin ja nopeasti se toimi. Paitsi, että välillä se heittää lukitusnäytölle, en tiedä miksi, mutta suurin piirtein se toimi mahtavasti. Vertailkaa nyt vähän tähän S7 Edgen. Ja sitten tähän. Siis tässä se on niin paljon nopeampi. Mut jos puhutaan, niin mä pystyn suositella Xiaomi Mi Maxia, varsinkin 3/64. Mulla on ollut Xiaomi Redmi Note 3, missä on vain 2 GB rammia. Enkä todellakaan suosittele Xiaomi-laiteita 2 GB RAM-muistin kanssa. En todellakaan. 3 GB on näissä laiteissa ehdoton minimi. Jos te ette halua, että sovelluksista sut heitetään jatkuvasti ulos, tai sitten vaikka just niin kuin mulla 2 GB Redmi Note 3 on heittänyt Apple Musicin ulos ja kaikkea, että musiikki on vain yhtäkkiä keskeytynyt. No niin, ja sit mä voin näyttää teille äänen voimakkuuttakin samalla tässä. Mun mielestä ääni on mahtava. Mä voin näyttää sen voimakkuutta mun lempisoittoäänellä. Tässä se kaiutin siis on. Ja tässä on mikrofoni. Mutta, mitkäs on lopputulokset? Laitessa on hyvän ja iso näyttö, ihan ok akun kesto, hyvät materiaalit. Enpä oikein muutakaan osaa sanoa, en rupea niitä keksimäänkään tänne. Huonot puolet on se, että jos tähän laittaa Android 7, niin se on suurin piirtein, kun käyttäisi mini-tablettia eikä toisinpäin. Että tässä olisi iso puhelin. Sitten tämän iso koko on tietenkin vähän miinusta. Sitten noin näppäimet, mä en tykkää niistä. Jos te huomaatte, niin mulla on S7 Edgessäkin tehty niin, että ne ei ole päällä. Mutta tässä vaikka sen taustavalaistuksen sammuttakin, niin näppäimet näkyy. Se on mulle iso miinus. Mut toinen hieno juttu on se, että Xiaomi ei laita näihin sen nimeä.
Tosin kuin tässä. Mut joo, toivottavasti tämä video helpottaa monien valinnassa, koska nimittäin suomalaista arvostelua mä en nähnyt kertaakaan. Toivottavasti mä olen helpottanut teidän tehtävä. Multa voi tulla suomalaisia videoitakin ehkä jatkossakin, jos tykkäätte. Mä toivotan kaikkea hyvää ja moi moi!